No hei, ja kuulkaas, nyt ollaan erittäin jännän jousiammuntasuorituksen äärellä. Historiallinen ampumatekniikka, jonka tulette näkemään, on jotain sellaista, mitä ei äkkisiltään ajattelisi käytännölliseksi tai edes mahdolliseksi käyttäen tällaista isoa mantsujousta. Mutta nimenomaan mantsujousella tämä suoritus nyt tehdään, niin kuin eräskin muinainen jousimies Qing-dynastian aikaisessa Kiinassa satoja vuosia sitten. Katse eteenpäin, laukaus taaksepäin ja vieläpä luistellen. Että mitenkä? Ja mitenkä tuo on ylipäätään mahdollista? No, sehän menee niin, että monenlaista luisteluurheilua harjoitettiin muinaisessa Kiinassa erityisesti Qing-dynastian aikana, ja perinteisissä niin kutsutuissa Bingxi-juhlallisuuksissa sadat luistelijat esittelivät taitojaan keisarin läsnä ollessa ja kilpailivat jäällä lajeissa, joista yksi oli jousiammunta. Näitä juhlallisuuksia ja luistelijoiden tekniikoita kuvataan tässä kuuluisassa 1700-luvun maalauksessa, jonka erääseen yksityiskohtaan tämä suoritus perustuu. Jousiammuntakisassa luistelijoiden tuli kaariportin ohittaessaan yrittää ampua taaksepäin portissa roikkuvaan palloon. Ampumaetäisyys ei ole pitkä, mutta voitte silti kuvitella, että luistimilla tehtynä suoritus on haastava. Helpoin tekniikka ampua taaksepäin on luonnollisesti kääntyä ylävartalosta, mutta eräs maalauksen yksityiskohta näyttää myös paljon haastavamman ja näyttävämmän tavan. Ja näyttävyys ja taiturimaiset suoritukset olivatkin näissä jääpeleissä tärkeässä roolissa. Tämä kaveri näyttää käyttävän tekniikkaa, joka on totuttu tuntemaan enimmäkseen Lähi-idän ratsastusjousiammuntakulttuureista ja huomattavasti mantsujousia pienemmillä ja ketterämmillä jousilla suoritettuna. Onko tällainen ampumatekniikka edes etäisesti mahdollista mantsujousta käyttäen? Sitä lähdin selvittämään ja harjoittelemaan. Ja kunnon jääolosuhteita odotellessa harjoittelin tekniikkaa aluksi suksilla. Ja onnistuihan se. Tosin tässä harjoitteluvaiheessa vielä katsoin maalitauluun ampuessani. Ja nyt joku saattaa ajatella, että ainahan sitä maaliin katsotaan, mutta katsokaapas kun. Suorituksen esikuvana oleva maalauksen jousiampuja ei todellakaan katso tähtäyssuuntaansa ja vaikuttaa vieläpä ilmeisen tyytyväiseltä tähän ratkaisuunsa. Ehkä hän kääntää katseensa ja tähtää lähempänä laukaisuhetkeä, sitä emme tiedä. Mutta historian hengessä ja kuvitteellista keisaria miellyttääkseni minä halusin tehdä tämän juuri noin näyttävästi ja taiturimaisesti. Osumatarkkuus maalitauluun katsomatta perustuu pelkkään lihasmuistiin ja arviointiin ja tuo tähän suoritukseen vielä aika paljon lisää haastetta. Tämä jousi, jota käytän, on 50-paunainen 36 tuuman vedolla mitattuna. Maalitaulun läpimitta on 30 senttimetriä ja nyt mennään. Tähän suoritukseen päättyy oma talvijousiammuntakauteni ja tyylikkäästi päättyykin. Ja nyt sinä voit olla hetken keisari ja osoittaa suosiotasi jakamalla ja tykkäämällä. Kiitos.